Hyi, tää on ihan hirveetä. Tervetuloa taas maistelemaan mantelia. Tässä videossa me tehdään teetä kaikella muulla paitsi vedellä. Elikkä niille, jotka ei tiedä, niin teetä tehdään niin, että vettä keitetään, kaadetaan kuppiin ja laitetaan sinne teepussi liottumaan noin pariksi minuutiksi. Ja tässä videossa me käytetään tällaista appelsiini inkivääriteetä ja hieman ei niin yleisiä tapoja tehdä teetä. Mennään videoon. Meidän ensimmäinen neste, mihin me tehdään tätä, on sitruslimsa. Ja tosiaan me keitetään tätä ja laitetaan meidän Lego-mukiin, johon me laitetaan sitten vielä tällainen teepussi. Tuossa näköjään lukee, että tarjoillaan kylmänä. Näin sille tehdään. Näin tollasille ilmoituksille tehdään. Näin. Mutta nyt ennen kuin me mennään pidemmälle, niin mä muistutan, että älkää missään nimessä keittäkö niitä veden keittimellä, koska mäkään en tee niin. Ne pitää keittää kattilassa. Katsokaa tää. Noniin. Elikkäs, eihän siinä muuta kuin laitetaan nää kattilaan ja pistetään hellalle. Silloin väliin kun toi keittyy, me testataan tätä ilman, että se on keittynyt. Maistuu aika lailla Spritelle. Me arvioidaan nää 1–10 sillä, että kuinka hyviä ne oli ennen keittämistä ja kuinka hyviä ne oli silloin, kun siitä oli tehty teetä. Joten mä sanon, että tää oli 7. Ihan perus sitruunalimsa. Näin. Nyt kun se kiehu, niin me laitetaan se tonne mun kuppiin. No niin, sitten kaadetaan se tänne näin ja noin, nyt siellä on sitä ja sitten otetaan meidän teepussi. Sitten me nyt Venäjällä, että se siellä muhii. Nähdään 4 minuutin päästä. Meidän seuraava, mistä me tehdään, on tonic-vettä. Elikkä siis ainakin mun käsityksen mukaan tää on niinku cockaileihin sellainen joku ainesosa. Ja tosiaan, vaikka tää on tonic-vettä, niin silti tätä kannata vedenkeittimessä keittää. Mutta joo, tehdäänpä sitten tästä kai. Ja sillä välin, kun mä odotan, että toi kiehuu, niin mä juon vielä loput tästä mun edellisestä teestä. Noniin, nyt se kiehuu. Annetaan sen kiehuu vielä hetki, laitetaan ehkä vähän pienemmälle. Ja sillä välin kun se kiehuu, niin mä käyn pesemässä tämän mun mukin.
Luota sinut taipua, anna takaisin. Kaadetaan mun Lego mukiin. Näin. Siellä sitä nyt on ja sitten laitetaan meidän seuraava teepussi sinne. Sitten nyt kun se on keitettyä se tonikvesi, niin avataan tällainen ja lisätään se sinne. Sitten kun me odotellaan, että se muhii siellä, niin sitten me juodaan meidän toisesta mukista tätä pelkästään. No niin, maistetaan. Tää on ihan hirveetä. Hyi, ihan hirveetä. Kyllä nyt ymmärrän, minkä takia tota ei juoda itekseen. Se on joku cocktailin niinku pohja hommeli. Toivotaan, että se tee parantaa sen makua. Oli ihan hirveä kokemus. Vielä vähän sitruslimsaa päälle. Kyllä tonikvesi ei ole hyvää. Mutta nyt tää meidän tee on muhinut jonkun aikaa ja vähän sekoitetaan sitä noin ja sitten taas poistetaan se sieltä. Pussin päälle ja sitten, koska toi tonikvesi oli niin hirveä, että pelkästään niin mä vähän laitan vettä sinne ja tää on myös aika kuumaa, niin viilennetään pikkasen ja toivottavasti se laimentaa ton tonikveden makua. Ja sitten te tiedätte miten tää menee, me maistetaan tätä. No, tää on vähän parempaa. Tosiaan tuolle pelkälle tonikvedelle arvosanaksi annetaan kyllä 2. Mut tälle teelle tää on juomakelpoista, mutta en ihan mielellään kyllä joista tää niin. Sanotaanko, että 5. No, ei ollut kyllä hyvää. Mantelimutsi, haluatko sä juottaa? Okei. Kukaan ei halua juottaa. No niin, tässä seuraavassa teessä tää kattila on ihan turha. Me ei tarvita sitä. Ja se on turha, koska me käytetään teesiivilää. Elikkä se toimii näin. Se laitetaan tähän mukiin. Sinne laitetaan se, mistä haluaa tehdä sen teen. Eli tässä tapauksessa eukalyptuspastilleja. Sitten keitetään ihan perusvettä. Veden keittimellä kaadetaan ne tonne ja annetaan sen muhia semmonen 2-4 minuuttia. No niin, nytten me kaadetaan ne tänne. Noin. Ne poksuu. Sitten me odotellaan, että ne keittyy siellä. Kattokaa tonne sisälle. Siis ne sulaa siellä. Ja nyt kun se on siellä vähän muhinut, niin ne on sulanut sinne.
Mutta tuoksuu ainakin hyvältä, niin sitten juodaan sitä. Hyvältä tuoksuu. Otetaan se ton päälle ja sit maistetaan. Oho, tää on aika hyvää. Oikeesti hyvää. Ja niinku eukalyptusteetä. Mä annan tälle arvosanaksi kyllä ihan 9. Jos olisi ollut vähän voimakkaampi, niin tää olisi ollut 10. Meillä on vielä 2 jäljellä. Teidän kannattaa oikeasti testata, että laitatte jotain eukalyptuskarkkeja, jos teillä on tällaisia tai jotain muuta tällaista teesiivilää ja ihan kuumaa vettä päälle. Niin on mulla aika hyvin nämä eukalyptuskarkit. Tässä seuraavassa me otetaan tää kattila takaisin. Elikkä nyt kun joulu on tulossa, niin ajattelin, että voisin käyttää siihen glögiä. Koska miksi ei? Elikkä me keitetään tätä ja joo, te tiedättekin mitä me tehdään. Noniin, ja koska glögi on parempaa lämpimänä, niin me maistetaan tätä ekaksi lämpimänä ja sitten vasta ton teen lämpimänä, koska kylmä glögi ei mun mielestä ole hirveän hyvää. Kyllä tää kuuma glögi ihan hyvin lämmittää. Ja nyt me sitten kai pilataan tää glögi tällä teellä. Mä arvostelen tälle peruslämpimälle glögille ehkä 8, koska kyllähän se nyt ihan mukavaa on. Ja sitten on aika pilata sitten tällä. Sitten mä annetaan sen muhia hetken. No niin, nytten se on valmista ja tiedät miten tää toimii. Mä otan tän tästä näin ja vähän se, mitä? Tää värjätyi punaiseksi. No joo, ei se kyllä ole ihme, kun täällä oli glögiä, mutta sitten me varmaan maistetaan. Kippis. Tää on aivan sairaan hyvää. Tätä voisi tehdä kyllä jouluna. On hyvää. Kyllä tää tälleen on ihan täyskymppi. Mennäänpä meidän viimeisen keitettävän pariin. Tässä seuraavassa ja viimeisessä me käytetään tätä siiviläyteen ja tiedätte mitä kattilalle käy. Seuraava, joka on erikoinen neste vaan, kuten varmaan päättelittekin, se on joku kiinteä. Ja se on nyt tällaisia karkkeja. Me ostettiin nämä laivalta, nämä on tällaisia karamelliminttu, tämmöisiä pieniä karkkeja. Tämmöisiä kovia. Ja nyt mä teen niillä sitten teillä. Sitten vaan keitetään vettä. No te tiedätte miten tää toimii. Mutta meidän onneksi tässä oli vielä sitä edellisestä keitettyä vettä. Joten ensiksi me juodaan täältä nää glögit veke. Kippis. Sitten uudestaan mukieka. No niin, sitten laitetaan hieman
lisätä, eli tuohon noin. Avataan tämä. Tällaisia ne on. Otetaan 3 vaikka. Sitten kaadetaan vettä ja katsotaan, että miten tää onnistuu. Oho! Se poksu taas. Nyt vaan odotetaan ja... Se poksuu! Watashi no saigo wa anata ga ii. Anata to kono. Voisiko se poksua? Nyt. Ihan siis. Poksahdappa. Poksimus maximus. Okei, tää toimii. Vielä kerran. Nyt sinä poksahdat 5 ja 4 ja 3 ja 2 1 ja nyt. Mitä mä yritän? Ja nyt, ennen kuin mä juon tätä, me maistellaan näitä itekseen. Tällaisia. Nääkin on kovia. On hyvin. No 7. Ihan hyvä, ihan hyvä. Aika hyvin. Sitten näköjään aika hyvin on liuennut noi tuolla. Se ei näy näystään. Ja sitten maistetaan. Otetaan tämä tästä irti. Voidaan vielä tsekata. Siellä näkyy ihan muutama. Siellä näkyy ihan muutama tollanen pieni, mikä ei ole vielä liuennut. Maistetaan. No niin, nyt mä sitten juon tätä. Maistuu lähinnä vedelle. Ei tää hirveästi maistu millekään oikein. Nyt se tuli. Ei ollut ehtinyt vaan oikein sekoittua. On tää kyllä ihan hyvää. On tää ihan hyvää. Mä annan tälle 8 tai 7,5. Kiitos kun katsoitte videon tänne asti ja toivottavasti manteli maistui hyvältä. Nähdään seuraavalla kerralla. Moikka!